Moro taas kaikki, tänään ollaan taas täällä. Täällä ollaan taas Growtopian parissa. Ollaan pelaamassa Growtopia ja kello on todellakin 11 yöllä. Ehkä riittää, onks mun audio kunnossa? Ehkä saatan huutaa, en mä tiedä huudoks mä, tuskin mä huudun. Viimeks tein grow idea, älkää ihmetä. Viimeksi tosiaan oltiin. Tää on liian haastava mua älykkyydä tästä. Mut viimeksi oltiin opetusmaailmassa, aloita pelimaailmassa. Ja siellä mä lueskelin kuinka tätä pelataan. Ja sinne oli mulle, että mulle oli tuotu sitä tavaraa ja mähän en niihin vielä koskenut. Mutta nyt ollaan täällä, kuten huomaatte. Ääntä tulee, kun hypitään. Mä tipuin taas tänne luolaan. Täällä ollaan ja täällä on tätä tavaraa jätetty, että mä selviydyn. Teen inventorin tilaa vähän tässä alkuun. Just näin. Näin! Ja sit katsotaan, mitä kaikkea mulle tuotiin. Kaikki mahtuu. Mahtuiko? Kivat housut. Hakku. Dragon Gate. Rarity. Rarity. Paljon? 5-7? Siis Dirtillä on yksi rarity. Ja tää on 5-7. 9-6. 96 rääritti taas. Nythän tää on nopea. Tää on nopea. Pepper tree, sugar cane. Display blokki. Kyllä. Mä heitän stinki. Älkää. Stinki soksit lentää tätä. Itse asiassa mä voisin tuhota ne, koska stinki soksit. Kattokaa nyt, että siellä lukee 10 stinkisoksia. Noin! Ne katos. Mä rupesin jo etsiä niitä, mutta ne katos. Mitäs täällä on? Evil Brick Background. Sitten kun saisi vielä sanoa. Blue Portal. Nyt on roenaa. Täällähän voidaan rakentaa. Vaikka mitä sitten. Mut. Nyt mun eka pitäs. Tää on ihan hullu. Tää vetää ihan hullua vauhtia. Niin. Mun pitäis kumminkin nyt ekana tehdä niitä platformeja. Mutta kuinka niitä tehdään? Se on hyvä kysymys, koska mä en tiedä. Oho, tapaan kohta taas sitten. Siis syy, minkä takia mä halusin sukargeenia, on se, koska meillä on täällä tää Crowperi. Nice. Täältä saa, kattokaas. Täällä lukee. Bultaa 50 sukargeenia. Riko 50 sukargeenia. Tee sukargeeni, harvestaa. Ja näistä kaikista saa niinku kemeä ja sit täällä on fiistänkkejä ja näitä, mutta niitä katsotaan myöhemmin. Nyt mun pitää kumminkin ihan ekaksi keksiä, kuinka tehdään se platformi. Mä en tiedä, mutta ehkä me opitaan nytten tekemään se. Nääkin vois kyllä tuhoa täällä vähän turhaan tai taivas. Elikkä siis. Kai nää tiputtaa siemeniä, mä en tiedä. Eiks kaikki tiputa siemeniä? Mä oon sen verran tyhmä, että mä en ymmärrä tätä peliä. Boom. Se ainakin tuli siemen. Toinen siemen. Kolmas siemen. Neljäs siemen. Nythän menee jo hyvin. Nyt testataan. Kasvaako nopea? Yli minuutti. Grass. Daisy. Tää on grass seed. Uuden platform tree. Näitä me tehdään. Näitä me tehdään ihan hullun lailla. Sitten me tehdään semmonen ihan hullu farmauspaikka. Tässä on oikeastaan mun mielestä
ehkä vähän turhaan tämä. Et hakataan nyt tää pikkumökki tästä. Tää oli kumminkin ruma tässä. Teillä oli myötähäpeä. Mä tiedän, että teillä on myötähäpeä, että katsotte tätä. Inventori täyttää. Flowery wallpaper. Siihen kasvaa flowery wallpaper. Glass panel. Amber glass panel. Laitetaan sitä paljon tänne, niin saadaan kunnolla hakattua sitä platformia, niin päästään kunnon farmausjuttuihin. Mikäs juttu? Se tippui muuten ihan eri itemi, mitä se... Niinku luulin, että se pitäisi tulla. Tää on kyllä hyvä tää hakku, tää hakkaa nopea. Jos tää siis tää hakku pitäisi kai vaikuttaa siihen hakkausnopeuteen. Mä en oo varma asiasta. Mä voisin hakkaa tota maata kans tosta pois. Ja tehdä sinne niinku sellatte kasvatusalue. Tai sit mä teen sen vaan tonne ylös. Semmotte, että pitää hyppiä platformeja pitkin ja sit siellä platformeilla kasvaa. Lisää platformeja, eiks vaan? Sit kasvatetaan lisää. Tälleen näin. Kunnon soundikki tuli sieltä. Nyt meillä kasvaa platformit. Sillä aikaa kun platformit kasvaa, niin hakkaan vähän ruohoa tästä lisää. Se on hyvä, kun se kasvaa ilmassa. Tää on myös nopea hakkaa tää ruoho, mikä on ihan kiva juttu. Nyt kun mä hakkaan nää, niin mulla pitäisi olla tarpeeksi siemeniä, että mä saan ne haasteet tai mitkä tehtävät onkaan tehtyä. Ja nää muuten sitten tiputtaa aika hyvin tota. Noita kemejä, tai mitä ihmeen timatteja noi. Timanki, en mä tiedä. Tossa on niinku joku rubiinin kuva, mut mä en tiedä, että on ne timatteja vai... Vai jalokiviä, vai miksikä näitä kutsua. Mitäs kaikkea täällä mun repussa? Aurora Rarity 15. Earth Essence. 38 noita. Nyt itse asiassa... Mä voisin istuttaa niitä. Tää koko paikan täytyy. Kyllä. Paljonko mulla näitä on tänne? Kohta pitäis loppua, kuten arvasin, että joo, loppui. Kyllä, kyllä. Antaa niitten kasvaa, ne kasvaa... 4 tuntia! Mitä? Tämä on rip. Mä hakkaan nää kaikki. Niin, mä tota... En haaskaa aikaa siis yhtään. Katsotaan sieltä, sieltä tuli kans tollanen. Tuohon noin tommonen. Sukarkeinia on vielä. Boom. Sit hakataan ne kaikki. Siemeni. Ja kemeä. Kemit on hyviä. Kemeistä mä tykkään. Mä haluan vaihtaa tän maailman ulkonäköä, taustaa. Siis siellä lukee Growtopia. Mä en jaksa katsoa tollasta. Tää on järkyttävää. Hyvin on tippunut siemeniä ja katsotaan paljon mä saan niitä tonne laitettua vielä. Meillä on aika hyvin gemeä, tai no hyvin. Tähän mun tasoon katsottuna hyvin. Niitä on varmaan 10 000, ehkä 100 000 joilla on. Mä en tiedä missä kohtaa täällä tulee maailmankatto. Se on ilmeisesti tossa. Tarvitaankin laittaa tää ihan sinne asti. Tää meidän lintulauta. Tääkin varmaan olisi pitänyt laittaa silleen, ettei tää maailman reunassa, koska tää kamera liikkuu mun mielestä tyhmästi.
kuin täällä maailman reunassa. Noi kasvaa 4 tunnin päästä. Mikä on aurora? Mihin käytetään auroraa? Aurora. Aurora. Mä en tiedä. Platformia. Sehän meni nätisti taas. Sit hakataan. Ai että tää hakkaa näin hitaasti. Mä oon näköjään sen verran harvinaisia, että tota... Nää tiputtaa ilmeisesti aika hyvin sitten tätä tavaraa. Mut laitetaan kaikki kasvaa, koska sehän on tää tärkeä homma, että käytetään aikaa hyödyksi. Mä kautta tää tiputtaa paljon näitä. Mulle myös tiputettiin World Locki, että mä voin joko treidaa sen, tai sit mä teen toisen maailman. Mä voisin tehdä kesämökkimaailman, minkä takia en tekis. Sehän on hyvä idea. Mut mä haluan kyllä vaihtaa tämän maailman tätä backgroundia, tää menee ihan järkyttävää. Tai sit mä rakennan joku linnakkeen toiseen maailmaan ja... Silleen... Tälleen. Kuvat on suunnitelmat. En tiedä saanko toteuttaa. Dragon Gate. 14 tuli. Elikkä se tarkoittaa sitä, että 1 + 10 000. Ja no. Oho, älä lyö rikki sitä. Älä! Ei. Ei. Tai inventori pitää tarkkailla, kun mä en ikinä muista mitä siellä. Saatiin tästä 1-7 keltaista. Päivä 5 tuntia 12 minuuttia 42 sekuntia. Mitä? Siis tässä joutuu uhraamaan niinku oikeeta elämää tähän peliin. Jos peleistä pitäisi nauttia eikä uhraa niinku omaa fyysistä ja henkistä hyvinvointia. No. Mä saan tästä irti. Hei, Visas, Michael. Elikkä jos mä osaan nyt tän homman oikein, niin me tehdään mulle semmonen toinen maailma. Laitoin muuten portaalin tohon, eikö sulla hasu? Ehkä me laitetaan myös tuohon portaalia. Tota, mikä tää on? Ovi 1 Destination on. Ovi kakonen. Tää on ovi 1. Täys tuho. Sainko mä door seed? No me ei nyt niitä ovia kumminkaan laiteta, kun meillä on kattokaa. Sieltä me mentiin. Mennään sitä tekemään nyt semmonen. Mä haluan kato linnaken maailmassa, mutta missä mä oon ihan oma linna. Että välttämättä ymmärrä. Mulla on pahalaatuinen autismi. Kuuntelis mun puhelin mua vaan mitä se sanoo. Älkää viittikö. Nythän näet siemeniä rupes tulla. Katsotaan ovi siemeniä. Mut koska mulla on wordlocki. Kiitos siitä että annoitte se mulle. Että wordlocki mä pystyn sillä lukitsemaan. No kyllähän kakka tuli kun hyppi niin paljon. Sillä mä pystyn lukittamaan mulle toisen maailman. Silleen mä sen luulis.
Että mennään sitten nytten tekemään. Kessu sekoi happy locket by kessu. Mikä tämä on? Tämä on. Otan taidon. On muuta harvinaisen ruman näköinen tää tiili. Tää toho portaali ja sit laitetaan mihin muualle laitetaan. Toho portaali, eikö se on hieno? Tän nimi on. Tän nimi on. Ulkoo. Destination on. Sisä, ulko, destination, ulko, id, sisä, menikö tää oikein? Joo, menihän se, mä osaan nää jutut. Tän vois oikeastaan pistää, että open to public, koska mua ei kiinnosta, jos tänne tulee joku. Niin tulkoot ihan sama. Kuka vaan juoksee teille tänne ympäriin. Ei se tiedä niin justiis. Laitetaan vähän tota. Mä haluaisin vaan kiveen eka saari josta, että mä saan mun hattara linnakkeen rakennettua hienommaksi. Tästä tulee kuulkaa hieno tästä maailmasta. Mä pääsen vaan grindaa kunnolla. Tänne tulee linnake. Tällä puolella on näköjään enemmän tilaa kuin toisella puolella. Jatkuu aika pitkälle. Se ei toimi. Tää trippaa. Tää trippaa nyt siis ihan hullulla lailla. Tästä mä pääsen tänne. Näin. Ja nyt mä oon taas hidas. Vaalean vihreä hulkki. Shemale hulkki. Tästä hypätään näin. Boom! Ja sit me päästään tänne. Tää johtaa takas ja tää johtaa katolle. Ja tähän vois kirjoittaa vaikka, että ulos! Ja sit tohon. Sisään. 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 Is open to public. Ja tää tää johtaa suoraan tuonne. PKT. Eli pizzerikebab tuhoaja. Tänne nää tää johtaa. Tähänkin vois kirjoittaa. Ulos! Koska. Ulos! Mikäs tää oli muuten? ID ovi 1, Destiny's ovi 2. Mä voisin tän paikan siirtää. Se hajos. Se tuhoutu pahan kerran. Jos me laitetaan tähän kumminkin nyt uudestaan tää. Tämä on ovi 2, destination. Ovi 1. Sisään. Joo, mä en tiedä nää. Mä oon hyvä. Myöntäkää, että mä oon hyvä. Mä oon erittäin hyvä. Tosta saa muuta. Wallpaper. Kiitos wallpaperista. Lasia. Sais mä siemenekin takas. Noin. Mutta nyt meillä on toinen maailma ja meillä on meidän hieno farmi. Mennään vielä katsomaan sitä, koska on hieno. Se on hieno tää on hieno. Ja tää keltainen kivikin kasvaa täällä. Mä en tiedä mihin mä tuun käyttää nää kaikki keltaiset kiveksi, kun tätä on ihan liikaa täällä. Kyllä tääkin pystyy farmaa silleen. Mutta täällä on meidän hieno farmi täällä. Ja ensi kerralla tää on varmaan kasvanut. Mä en tiedä milloin mä pelaan tätä seuraavan kerran. Mutta sitten kun pelaan, niin kuvaan taas.
koska miksi sen kuvaisi. Ja sit kun mä kuvaan sitä, niin te näette kuinka autistinen mä oon. Ja sitten saatte nauttia tästä ainutlaatuisesta kontentista. Tätähän ei ihan... Siis mitä mun puhelin tekee? Mutta se on kumminkin tältä kertaa näkemiin. Muistakaa olla kiltisti. Älkää syökö liikaa karkkia. Tulee muuten sokeritauti ja... Sitten käy huonosti. Mä en osaa lopettaa tämän pelin pelaamista.